Hirveen hyvä. Älkää kattoko siihen liekkiä. Älkää kattoko, silmät kiinni. Ei saa katsoa liekkiä. Ei saa katsoa. Jammi, ei saa sahata jalkaa. Ei saa. Ai istuna. Ei saa katsoa liekkiä. Ei saa. Mika, nyt olisi hyvä aika näyttää kikkeli. Oikotie onne. Kyllä. Sillä on ihan niin kuin 4. 4. Ei saa katsoa kameraa. No niin. Onko sä ihan varma, että tuo auton kannattaa olla just tossa? Tuolla naapurilla voi olla vähän ilkeä kulkea, jos se haluaa tosta mennä. Pitäisikö se ehkä tuo Honda kuitenkin laittaa tuohon postilaatikoiden viereen tuohon? Ai miten niin? Ei. Posteli on niin paljon. Tai vaikka postilaatikoiden tälle puolelle. Se on nyt aika sellainen vähän niinku tommonen tuulen tuoma tuossa. Ei ole. Aika Se on helvetin hyvä siinä. Se on tosi hyvä siinä. Juuri näin.